Tervetuloa kanavalle. Joku on varmaan ihmetellyt, että minkä takia Seesko laittaa tuommoisia mainoksia tänne ja niistä tekee videoita. Joo, tässä on semmoinen sarja nyt ja seuraavaksi laitan tähän Telian minun mielestä loistavan. Are you listening? Damn. Mainoksen. Minä en ole mikään mainosten ystävä sinällään, että mä mieluummin olin Elisan viihteellä, kun katsoin jotain ohjelmaa, niin kelaan ne mainokset pois, mutta nyt esimerkiksi seuraavaksi Telian maan mainio. Mun mielestä siinä on hyvä niin kuin idea ja oivallus tällä hevosen kanssa tekemisillään ja niin edelleen, niin se on aivan loistava mainos. Monia muitakin on, kattokaa. Mun kanavalla on klassiset TV-mainokset, tämmöinen sarja oikein olemassa, aika paljon erilaisia mainoksia, myöskin sieltä vanhoilta Tupla ja Sisu ja niin edelleen ajoilta. Katsotaanpas, minkälainen mainos tämä seuraava on. Tänne vaan, juu, tulee, jo tila on, nyt, hyvä, siihen jätä. Mikä toi on? No tää on nyt just se, mitä sä tilasit. Miten niin? Turvallinen ja kotimainen. Sä sanoit, että lapsille tarvitaan. Mä puhuin liittymistä. Ja tää on vielä sitä paitsi neliveto. No mut hommataan sit liittymät kaikille. Tilanne saattaa yllättää, mutta liittymään voit luottaa. Hanki turvallinen 5G-liittymä ja siihen sopivat laitteet Telialta. Are you listening? Damn.